Terve taas kirjailija ja blogisti Samuel Tuominen. Olen 36-vuotias mies ja niin, olen syntynyt kristittyyn kotiin, kristityille vanhemmille. Niin, se oli vähän semmoinen, että itse ainakin hieman ehkä niin häpesin sitä uskovaista kotiani ja taustaani, kun olin pieni poika ja sitä en tavallaan sitten uskaltanut oikein tuoda esillekään ja puhua siitä julkisesti ja niin kuin paljastaa skandaalimoista tietoa koulutovereilleni ja että olin uskovainen. Se on kauhea asia. Mutta lapsena pelkää tietysti sitä, että mitä kaverit, mitä muut ajattelee ja hyväksyykö ne sinua enää porukkaan ja miten sinua sitten kohdellaan sen jälkeen, kun tällainen asia paljastuu, että olet uskis. Tosiaan se oli sellainen, että kuitenkin puhutteli tuo Raamatun sanat kuitenkin itseäni jo siinä iässä, mitä olin jotakin 11-vuotias. Ja puhutteli silloin nämä Raamatun Jeesuksen sanat, että joka Jeesus sanoi, että joka hänet kieltää ihmisten edessä, niin minä kiellän ihmisten, minä olen kieltävä isäni edessä, kun ihmisen poika tulee voimansa kirkkaudessa. Ja niinhän Pietarikin teki alkuunsa, että hän lupasi kyllä, että hän menee kuolemaan saakka hän seuraa Kristusta, mutta lopulta hän kielsi sitten mestarinsa ja näin vähän kävi minullekin lapsena, että kun sitten jokut koulu niistä luokallani olevista tytöistä kysyivät minulta, että olenko uskovainen, kun en syönyt joitakin tiettyjä verta sisältäviä tuotteita koulun ruokatunnilla, ja sitten olin siitä vähän sellainen arkana pelokkaana. Sanoin, että en mä tiedä, olenko mä uskossa vai enkö mä ole. En mä tiedä mikä mä oon. Mutta niin. Niitä on tosiaan niin siitä vähän, en siis uskaltanut tunnustaa sitä uskovaisuuttani, vaikka tavallaan eihän minulla ehkä siinä vaiheessa ollutkaan vielä sellaista henkilökohtaista uskoa, mutta kuitenkin, että en uskaltanut tunnustaa Jeesusta Herrakseni ja kuninkaakseni ja vapahtajakseni tuossa 10-vuotiaana. Mutta siinä sitten, kun olin 11 vuoden vanha, niin tosiaan meillä kotona kyllä oli tämmöinen hyvin uskovainen koti ja siellä sitten sai paljon kuulla Raamatun kohtia ja saarnoja, sunnuntai-saarnoja ja tällaisia, ja myös siinä iässä myös kuunneltiin tällaista kristillistä gospelia paljon, mistä isämme ei sitten tykännyt niinkään paljon tällaisesta kristillisestä rockmusiikista, mutta sellaista tuli kuunneltua, ja mikä myös tavallaan niin kuin inspiroi ja siinä omassa uskossa rohkaisi tällainen kristillinen rockmusiikki, ja tavallaan niin kaikki tämä sitten sai aikaan sen, että se usko vahvistui siinä ja Jumalan sana tuli sydämeen ja sai aikaan sen muutoksen siellä, että se rohkeuden sai aikaan siellä, että mikähän sitten, sehän ei ole meidän oma ansiotamme, mikään siitä, jos teemme rohkeita valintoja, niin sehän ei ole meidän ansiotamme, niin kuin Pietarikin alkuunsa kielsi Jeesuksen, vaikka luuli omassa voimassaan, että seuraa häntä kuolemansakin asti. Mutta sitten niin pyhänkin myöhemmin antoi hänelle sen rohkeuden. Kyllä Pietarihan naulittiin väärinpäin sitten ristille perimätiedon mukaan. Mutta niin, itse sitten tein semmoisen päätöksen,
että otin kouluuni tällaisen suuren krusifiksen riipuksen. Olin ostanut jostakin Piimarista tällaisen 10 senttimetrisen krusifiksen riipuksen. Sen sitten ripustin kerran kouluun lähtiessäni kaulaani ja kyllähän siitä tuli aikamoista reagointia. Siitä sitten päät kääntyivät, kyllä monien päät kääntyivät, ei vain omalla luokkani koulutovereiden, vaan myös koko sen koulun koko alasteen, siis 5. luokalla 11-vuotias koko alasteen oppilaiden päät vähän kääntyivät minun suuntaan ja vähän pidettiin jonkinlaisena friikkinä sitten ja nauraskeltiin sitten usein, tulin kouluun, että katso, sieltähän se Jeesus taas on tulossa ja sain tämmöisen pilkkanimen kuin Jeesus sitten ja tosiaan niin joskus uimatunnillakin kaverit taisivat panna vähän halvalla, että hei Jeesus, opetapas meillä nyt miten kävellään veden päällä. Tällaista pilkantekoa oli sitten, koiranleuat laskevat tällaista leikkiä vähän joka päivä sitten minun kustannuksellani. Ja sitten usein joku saattoi kysyä sitä, että hei, että onko se Jeesus kingi? Silloin ivallisesti kysyivät, että onko se Jeesus kingi, ja mihin sitten vastasin, että kyllä hän on. Kyllä hän on kingien kingi. Hän ei ole vain kingi, vaan kingien kingi. Ja tällaista näin, että eihän se kivalta tuntunut, kun siinä iässä joutuu sellaisen pilkanteon ja kiusanteon kohteeksi, ja kun ei sitä osannut mitenkään puolustaa itseään. Oli vähän sellainen ujo ja arka lapsi, ja joutui sitten muiden kiusan ja pilkanteon kohteeksi, ja sitten olin tosiaan sellainen hyvin yksinäinen lapsi koulussa, että ei ollut oikein niitä kavereita oikein ollut, ja ala-asteella eikä yläasteellakaan, ja lukioon en sitten mennytkään, että sain sen verran huonot arvosanat kuitenkin koulusta, ettei ne riittäneet edes lukioon asti, ja sinne kyllä kaivannutkaan, ettei se ollut minulle. Itse huokaisin helpotuksesta, kun se koulu päättyi, että vihdoinkin se on ohitte, että paskakeikka tulipa tehtyä. Mutta niin tosiaan, kai se vaikutti vähän se kaikki se motivaation puute, koulukiusaaminen, tämmöinen yksinäisyys vaikutti sitten, ettei ollut oikein kavereita ja tällainen, niin vaikutti siihen opiskelumotivaatioonkin ja intoon, että ei ollut intoa sitten opiskella ja ottaa sitä koulua kovin vakavasti, että ehkäpä se ei sitten älyn puutteesta kertonut, että niin kuin sanoin tuossa aikaisemmassa videossa, että olen tällainen INTP-loogikko ja jonkun testin mukaan olisin eräs tämän epävirallinen testi antoi tulokseksi 120 O-testi, mikä tein joskus henkilökohtaisesti. Ehkä se ei sitten ollut kuitenkaan, en tiedä oliko se luotettava tulos, mutta en tiedä oliko se koulunkaan peruskouluarvosana se peruskoulun se loppupäätötodistus luotettava arvosana minun älykkyydestäni, että joku taisi psykologi myöhemmistä sanoakin, että olin tällainen alisuoriutuja, että olisin kyllä saanut paremmat arvosanat koulussa, jos siihen olisi ollut motivaatiota, mutta ei ollut oikein motivaatiota, ja kodinkin ongelmat ja muut vaikuttivat, kaikki sitten siihen vaikuttivat yhdessä, että tavallaan sitten syrjäydyin myös yhteiskunnasta sen perusteella, että kun en päässyt lukioon ja ei ollut sellaista päättötodistusta, mikä olisi kelvannut oikein mihinkään, niin sitten se vaikutti myös siihen, että syrjäydyin yhteiskunnasta, että minulla oli vähän sellaista ongelmaa nuoruudessani varsinkin, että
että en oikein päässyt mihinkään ajoissa, että olin aina kaikkialta niin kuin myöhässä, että herääminen ja se valmistelut johonkin lähtemiseksi veivät minulta usein monta tuntia niin kuin aikaa, ja sen tähden olin usein myöhässä kaikista sovituista tapaamisista, ja sen tähden minulla ei oikein nuo mikään työharjoittelutkaan onnistuneet, että yritin kyllä sitä työllistymistä vakavasti ja tosissaan, niin kyllä otin sen ja halusin työllistyä, mutta se ei sitten ole onnistunut minulta, että olin kaikista työharjoitteluista myöhässä, ja se aiheutti minulle tällaista sosiaalista häpeää, ja se jossakin vaiheessa sitten lopetinkin yrittämisen, että en jaksanut enää yrittää, että ajattelin, että ei minusta ole työelämäänkään, että kun en pääse mihinkään ajoissa, ja koin siitä itse sitten sellaista häpeää, että olin aina myöhässä kaikkialta, ja potkutkin sain yhdestä työharjoittelupaikasta tämän tähden, että tulin silloin tunnin pari oli myöhässä, tulin sinne rauhassa kahvittelemaan kahvihuoneessa, ja sitten yksi niistä työntekijöistä sanoi, että hei, sellaiset terveiset vaan pomolta, että saat nyt potkut. Jaha, selvä se, tehdään näin. Niin eihän semmoista työntekijää kuka eikö katsella, joka tulee aina milloin sattuu töihin. Mutta se oli sitten, se ei ollut niinkään välinpitämättömyyttä, niin se, että olisin ollut välinpitämätön, vaan se oli siis, johtui paljolti sellaisesta ongelmasta minulla, että mikä sitten myöhemmin vasta diagnosoitiin, ja sain siihen myöhemmin tällaisen psykologin diagnoosin, eli minulla oli tällainen siis pakko-oireinen häiriö, OCD, mikä tosiaan vaikeutti sitä lähtemistä, ja minkä tähden minun täytyy tavallaan niin tehdä paljon kaikenlaista valmistelua ja sellaista siinä ennen lähtöä, ja se kesti sitten minulla se ovesta lähteminen, ja usein se oli tosiaan niin vaikeaa, että joku roskien vieminen, että pitäisi roskat viedä kotoa, niin se jo vaati paljon sellaista valmistelua, että en voinut vaan lähteä ovesta ulos viemään roskia, vaan se tosiaan se OCD oli sen verran vakavaa sen yhdessä vaiheessa, että saattoi pari tuntia viedä se valmistelut siihen lähtemiseen, ja se oli niin hyvin tavallaan stressaavaa niin stressiä ja tämmöistä henkistä ahdistusta aiheuttavaa se pelkkä kotoa lähteminen. Että siihen sain kyllä onneksi avun sitten myöhemmin, että lääkityksen kautta sain siihen avun, ja nyt en syö edes mitään lääkkeitä, ja ne pakko-oireet eivät minua sillä enää mitenkään vaivaa. Että siihen olen onneksi saanut siihen avun kyllä tähän ongelmaan. Niin tosiaan, ja tämä tällainen työelämästä syrjäytyminen sitten aiheutti minulle monenlaista tällaista sosiaalista häpeää, ja yksi syy se oli myös tähän tällaiseen eristäytymiseen, yhteiskunnasta eristäytymiseen, syrjäytymiseen, ja sitten varmaan vaikuttanut myös siihen introvertin luonteeni kehittymiseen. En tiedä sitä, onko se ollut syntymästä lähtien, olenko syntymästä lähtien ollut introvertti, mutta tavallaan se on hyväkin näin, että en ole ehkä niin kuitenkaan kovasti kärsinyt siitä yksinolosta. Olen myös, totta kai sekin on aiheuttanut ajoittain tällaista kyyneleitä, että totta kai se jokainen ihminen kaipaa muita ihmisiä ja tällainen näin, mutta tavallaan olen sitten saanut paljon sellaista lohtua ja rohkaisua sitä muilta uskovilta ihmisiltä tämän kutsumustyöni kautta. Niin, siinä vähän niin kuin
kävi näin, että tavallaan tämän syrjäytymiseni kautta löysin myös tämän oman paikkani elämässäni ja niin kun löysin tämän Jumalan antaman kutsumukseni, minkä uskon olevan Jumalan antama tämmöinen tehtävä minulle. Ja niin tavallaan niin sen, ilman sitä syrjäytymistä niin en olisi varmaan nyt tässä puhumassa teille ja en olisi ryhtynyt kirjoittamaan tällaista aiheesta, mistä olen sitten ryhtynyt kirjoittamaan. Että sitä kautta löysin sen oman paikkani tässä maailmassa ja näin. Että itse uskon ihan rehellisesti, että olisin varmaan voinut päättämään omat päiväni ilman tätä kutsumusta, mihin Jumala minut johdatti. Että olin tosiaan aika sellainen itsetuhoinen ja masentunut sen jälkeen, kun syrjäydyin yhteiskunnasta ja koin, että oli vain pelkkä yhteiskunnan taakka ja rasite ja ettei minulla ollut mitään niin kuin tehtävää ja tarkoitusta täällä maan päällä. Niin olisin hyvinkin voinut päättämään omat päiväni, ellen olisi saanut tätä omaa tehtävääni, mikä on kuitenkin antanut minulle sellaisen jonkinlaisen tarkoituksen tunteen, vaikka sanoin siinä aikaisemmassa videossa, että tällainen tarkoituksettomuuden tunne on aina varjostanut elämääni jossakin määrin, mutta kuitenkin tämä tehtävä, tämä kirjoitustyö ja siitä saamani positiivinen rohkaiseva palaute ympäri maailmaa olevilta kristityiltä on sitten rohkaissut sillain ja antanut sellaista niin kuin päämäärätietoisuutta ja tällaista, että minullakin on jokin paikka ja tarkoitus tässä maailmassa ja tehtävä ja näin. Niin, tuosta itse tuhoisuudesta puheen ollen, niin vähän sellainen aihe, että tästä on vähän vaikea puhua tällainen, mutta tosiaan niin näinhän sitten kävi minun rakkaalla isoveljelleni tuossa 2020 vuoden joulukuussa, että hän päätyi päättämään omat päivänsä. Että sellainen vakava masennusjakso hänelle tuli siinä sen vuoden aikana, joka sitten päätyi siihen, että hän joutui 3 kertaa psykiatriseen hoitolaitokseen ja kolmannella kerralla hän sitten päätti siellä omat päivänsä. Ja niin siitä olen kanssa kirjoittanut tästä blogissani ja tässä englanninkielisessä kirjassani siinä kun julkaisin suomenkielisen kirjan niin 2019 tämän painetun kirjan, niin silloin siellä on vielä tapahtunutkaan. Mutta tässä uusimmassa englanninkielisessä kirjassa niin kerroin siinä todistuspuheenvuorossa kerroin tästä veljeni tapauksesta. Eli Mikael oli tämän veljeni nimi, Mikael Tuominen, ja oli hyvin rakas ja läheinen veli minulle. Ja minun paras ystäväni usein niin kuin hänen kanssaan kun ei ollut muita ystäviä, niin hän oli minulle se ystävä ja veli. Harley Davidson. Nyt on valmiina tällaiset tyylikkäät arskat päässä. Somos hermanos. Somos hermanos. Jotain sinne päin. Olemme veljeksiä siis.
No niin, saavuttiin tähän Madridin keskustaan juuri. Vähän komeen näköistä. Siinä on rakas veljeni Mikael. Mutta hän oli myös uskovainen ja uskon siihen vahvasti, että taivaassa kerran taas tavataan veljen kanssa. Ja tuo masennus on vähän semmoinen, siis toi itsemurha on vähän semmoinen vaikea aihe ja tapukin saattaa olla monille uskovillekin, mutta se on paljon sellainen sairaus siinä missä mikä tahansa fyysinenkin sairaus, että joskus se on valitettavasti parantumaton, että se johtaa siihen kuolemaan, mutta jos sinulla on tällaisia, jos sinulla on mitään itsetuhoisia ajatuksia tai masennusta tai tällaista, niin tosiaan toivon, että haet siihen apua, terapeutin apua, henkilökohtaista apua ja hakeudut niiden sellaisen ihmisten lähelle, jotka voivat sinua auttaa siinä ja kuuntelevat ja osaavat asettua rinnallesi, että tosiaan toivon, että hakeudut apuun, ettei kukaan sitten päätyisi tähän lopulliseen ja peruuttamattomaan ratkaisuun, että sitä, että kukaan ei toivo läheisille ja koskaan ei kannata heittää sitä toivoansa, tulevaisuuden toivoa, että joskus se valo sieltä tunnelin päässä näkyy, että mutta näin, niin tosiaan haluan tosiaan tällainen antaa toivoa. En nyt muuta osaa sanoa, jos kärsit masennuksesta. Ja niin kun, jos nyt joku ajattelee, että jos näin käy kristityillekin voi käydä näin, että sairastumme masennukseen ja elämä päättyy tällaiseen tragediaan, niin Jeesushan ei luvannut meille helppoa tietä koskaan, että kristinuskossa ei ole kyse kuitenkaan tällaisesta mistään menestysteologista, mitä kyllä myös opetetaan jossakin piireissä. Mutta siis, että Jeesus ei ole luvannut meille isoa taloa ja kallista autoa, että jos seuraat minua, niin saat tämän kaiken. Näin lupasi itse piru, itse saatana lupasi tätä asiaa taas Jeesukselle, että jos kumarrat minua, niin saat tämän kaiken, kun hän näytti hänelle nämä kaikki maailman loistot ja maailman valtakunnat ja kaikki mitä hän omisti täällä, minkä Jumala on antanut täällä maailmassa saatanan valtaan tämän maailman loiston ja rikkauden, niin sillä hän houkutteli Jumalan poikaakin sitten, että jos kumarrat minun edessäni, niin minä annan sinulle kaiken tämän loiston ja vallan. Ja näinhän saatana usein viettelee ihmisiä maallisilla rikkauksilla elämän korskalla ja tällaisella pinnallisella onnella. Mutta niin, että Jeesus usein lupasi hänen seuraajalleen sitä ristin kantamista ja kaitaa tietä ja näin se oli omalla kohdallanikin, että kun hänen nimensä tunnustin koulutovereilleni silloin 11-vuotiaana, niin sain heti maistaa sitä, mitä se on se Kristuksen seuraaminen, että se on sitä hänen pilkkansa kantamista, hänen niin kuin, osansa ottamista, sitä ristin tietä, että hyljetyksi tulemista ja sitä, että tämä maailma alkaa vihaamaan meitä, koska niin kuin Jeesus sanoi, että palvelija ei ole herraansa parempi, että jos he minua vainosivat, niin he teitäkin vainoavat. Ja
jos maailma minua vihaa, niin he teitäkin vihaa. Että se on usein tämä, että se ei ole kovin seksikäs ja tämmöinen sanoma, tämä Jeesuksen sanoma, että eihän se ole kovin houkutteleva lupaus, että jos seuraat minua, niin saat tämän ristin kannettavaksesi ja piikikruunun päähäsi ja ihmiset sylkevät kasvoillesi, jos lähdet seuraamaan minua. Kuka sellaista nyt haluaa. Mutta sitten myös tavallaan Jeesus lupaa palkaksi siitä meille hänen rauhaansa, niin kuin hän sanoi, että minä annan teille rauhan, niin kuin en sellaista rauhaa, minkä maailma teille antaa. Ja me saadaan se tulevaisuuden toivo kuitenkin ja semmoinen niin kuin toivo siitä iankaikkisesta elämästä, että se on se kaikista tärkein, että hän lupaa antaa meille sen iankaikkisen elämän. Ilman häntähän meillä ei ole sitä iankaikkista elämää, että mikä voi kuulostaa monelle hyvin tällainen syrjivältä ja suvaitsemattomalta tämä kristinuskon sanoma, että se on tällainen tosiaan, että kukaan ei tule isän tykö muuten kuin Jeesuksen kautta. Hän on se ainoa ovi Jumalan luokse ja iankaikkiseen elämään. Että Jeesus sanoi kuitenkin näin, että tai siis siinä Johanneksen evankeliumin Johannes 3:16 hän sanoo sen, että niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Että joka uskoo häneen, saa sen pelastuksen, mutta joka ei usko, hän on jo tuomittu. Se on hyvin se on hyvä sanoma, se on samalla vakava sanoma, koska pelastusta ei ole meille hänen ulkopuolellaan, hänen sovitustyönsä ulkopuolella. Hän on kuollut meidän syntiimme puolesta, hän on kärsinyt sen rangaistuksen, joka kuuluu meidän päällemme. Mutta toivon, että otat sen sanoman vastaan.